Puhutko ja kirjoitatko suomea noin tasolla A2? Haluatko parantaa sinun suomen kielen taitoasi? Tervetuloa TSL:n ilmaiselle Työelämän suomea etäkurssille. Kurssi on naisille. Kurssilla harjoittelet suomea, jota tarvitset työssä ja silloin, kun haet töitä. Harjoittelet esimerkiksi asiakaspalvelua, ohjeiden ymmärtämistä, kahvitauolla keskustelua ja työnhakua. Harjoittelemme myös tärkeitä rakenteita, esimerkiksi imperfektiä. Kurssi on etänä Zoomissa 2 kertaa viikossa. Lue lisää ja ilmoittaudu linkin kautta. Tervetuloa kurssille!